Joo, tämmönen erikoisuus löytyy täältä tullut julkisuuteen. Jotkuthan tietysti tietää, mutta en minäkään tiedä, vaikka olen syntyperäinen hattulalainen, niin täällä tämmösiäkin on. Tämmönen kummituslinna. Jos tota rahaa olisi, niin kyllähän tää tulisi ostettua. Ei asuinkäyttöön, vaan tästä tulisi kehitettyä jotakin. Jotakin erikoista. Kyllähän täällä haisee kunnon kosteuttaja. Mutta niin, tosiaan joku on tämän tehnyt jäteosista. Tätä uutta osaa ei ollut kuin jotain kattopeltiä vähän ja laastit. Kaikki muut on kierrätystavaraa kaikki. Tähän on osannut kyllä hienosti. Joo, kolme kerrosta tavallaan. Ja miljoona eri rakennusta vielä tämän lisäksi. Ei tää niin epävirässä, ei tällä pysty soittamaan.